kun lapsena on saanut niitä onnistumisen elämyksiä, niin kyllä se sitä kautta on tullut intohimo siihen puuhun. Se onnistumisen riemu, se tulee siitä oivalluksesta. Että kun sä oivallat jonkun asian, ja siinä odotellessa, nyt mä sen keksin, että näin se tulee. Ja kun sä oivallat sen vielä sillä tavalla, että se hyödyntää sun työn tekemistä ja että siitä lopputuloksesta tulee paras mahdollinen. Silloin kun mä näen sen hymy mun asiakkaat kasvoilla, niin se on se juttu. Se on mulle niin paljon. Tunteella ja taidolla tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin.